En ole tänä viisota aikana niin ollut mitään erikoisia lattekahveja, eikä cappuccinoja, eikä espressoja, eikä näitä tämmöisiä. Oli sitä kahdasta käytettyä paskaa se kahve. Näitä ei ollut hirvikään. Niitä on hyvät kahvit, niitä on lattevehkeet ja kaikki espressot ja niihin makeutusaineet ja kanterelit ja vehkeet. Niitä on. Silloin sota-aikana puhetta mistään globalisaatiosta. Niitä on! Nyt ei ole nyt resitinkään puhu mistään muistakaan globalisaatiosta vaan. Meillä on talvisota-aikana ollut mitään GPS-laitteita. Lintujen ja auringon mukaan piti suunnistaa. Niitä on! Ne on mahtavat GPS-laitteen paikantimet. Tämä on tosi hienoja vehkeitä, niin aivan sama vaikka eksys mettä, niin etsin leitä itse pois. Se vaan batterit. Ei ne ole enää semmoisia batterikaan kuin nykyään. Niitä on! Sota-aikana mitään ledivalojakaan. Pärrellä yritettiin, polttiin pärreet, joka mies poltti omat pärreet ja silti ei nähty. Nyt on! Nyt on hyvät ledivalot ja kaikki vehke. Nyt näkee taas. Silloin talvena, silloin oli kyllä se oli huonoa siellä mettässäkin oltiin. Ei sitä ollut keksitty mitään viagraakaan silloin. Nyt on! Nyt vaikka sota tulisi, ei kyllä mitään hätää olisi sen puolesta, etteikö jörnätä. Häh? Sanon minä vain, että tarvii sitä vanhaa miettä. Ei sitä silloin talvisodan aikana kun kaadet, niin puhua mitään ilmastointimuutoksesta. Nyt on ilmastointilaitteiden muutoksesta kaikkien vehkeet. Kukaan politiikka mistään muista, niin puhukaan kuin ilmastointilaitteiden muutoksista. Ei sitä silloin talvisodan aikana kellään ollut ja salarakkaajaka. Nyt on! Joka jätkällä. Laki säätelet. En kerro. Homojakkaan. Talvisodan se yhtä. Nyt on joka telekkari ohjelmassa. Vähintään. Tosi teemme. Mutta silloin talvisota aikana on ollut muuta kuin niitä savikiekkoja yritettiin kuunnella. Ja joskus kävi niinkin huono tuuri, että ryssä ampui sen savikiekon alas. Nyt on MP3 soittimet ja vehkä mahtavia. Pystyy kuuntelemaan Michael Jacksonin ja vaikka mitään. Oli sota-aikana tylsää, jos halusi pikkusen tuossa häppää ottaa, niin semmoista savuhajusta pontikkaa piti litkiä. Ja ilman tuli kukkaan juua, vaikka pakkohan oli juua, että pääsi jonkunlaiseen hiprakkaan. Nyt on kosmopoliittanit ja kaikki mahtavat siniset enkelit ja vehkeet. Kääri kiva ottaa pikku kännyrä päälle. Niin. Ja kahvilerö. Talvisota aikana on ollut monta kuin se sentraali. Sandra niitti pari kertaa pyörää, että sitä puhelinta soittaa. Ei löystynyt mitään tekstiviestiä ja laittaa aika multimedia viestiä. Nyt on! Nyt on kännykät ja multimedia vehkeet ja viestit ja pelit ja pensselit. Vähän mahtavaa saada, häh? Täällä on talvisodan aikana ollut kunnon ruokia, kun pettu leipää piti syödä ja sekin pettumuusi tehtiin moottorin rahalla jyrräämällä. Oli hirveätä ruokaa, oli kuin männyn kappaleita, mitä paskaa syötti. Nyt on sussit ja vehkeet, pizzat ja kaikki tamineet, kotipizzat ja kaiken maailman pannupizzat ja vehkeet ja pullat ja palajat. Ja installikeitot. No eläkellä nekin halapoja syödä. Silloin talvisodan aikana, kun oli hirviä ajassa panssarivaunna, kun se ohjaus tehosintakaan mitään. Ja nyt on mahtavia hirviä vehkeekoneita, Tipronikin laatikot ja kaikki automaatti-integroitu navigaattori ja vaikka mitään näissä vehkeissä. Neliveto on aina haisteleva neliveto, ei tässä ollut. Nyt on mahtava ajella. Valakoneet nahkaistumat ja kaikki. Saa ajella vaikka sunnuntaisia, sanoo. Ei ollut talvisodan aikana mitään insinööriäkään. Nyt jokainen haluaa sulle jonkun sortin insinööri. Vaikka ei oo.